First Vassos Linkon Taksvartin paarissa, niin mä oon oikeastaan taas Bedrockia pelaamassa. Tänään mä ajattelin tosiaan, että kun ollaan täällä Konsaarella, niin käydään läpi noita kaikkia mahdollisia kämpiä, mitä tänne ollaan rakennettu. Tänään teitä tosiaan aika paljon talloja teidän katsojien toimesta, ja mä en oo kertakaan varmaan käynyt vielä katsomaan, että millaisia ne oikein on. Joten se kuulostaisi hyvältä idealta ainakin mun mielestä, että voitaisiin käydä katsomassa. Sitten varmasti jää aikaa yli, niin voidaan miettiä sitten mitä muuta tehdään. Me tarvitaan ehkä jossain kohtaa joku enchantauspöytä tai joku tällainen oman kämppään, niin katsotaan sitä sitten. Ja tässä on tosiaan eka kämppä ja joo, mä tiedän, että ei oikeastaan ole kämppä. Aha, hassu juttus, Lincoln, hassu juttus, oli kyläläisen talo, okei, sori. Sori, nyt alkoi. Jep, moro vaan kaikille, mitä pääsee Konnasaarelle. Tosiaan Konnasaarelle pääset sillä tavalla, että jos sulla on tosiaan Minecraft Bedrock ja oot mine konna tai siitä korkeampi, niin mä lisään sut sit tosiaan sinne Konnasaarelle. Sillä tavalla tosiaan tänne pääsee, jos sellaista haluaa. Ja eiköhän aleta käymään vähän läpi näitä juttuja, mitä täällä oikein on. Itse asiassa täällä on tällä hetkellä ainakin paikalla joku tyyppi, joten mennään saman tien tänne. Tää taisi olla itse asiassa siinä pikkukuvassakin saman tien. Ja hetkonen, täällä on niinku, what? Täällä on täällä on viikoni? Okei, mä en ois tiennyt, että se voi olla tolleen. Toi muuten kuulee, että se on niinku tolleen näkyy. Näkyy tossa, mutta mohi mainos, ai niin, teillä tulee mainoksetkin, okei, mä odotan hetken aikaa, hei, no niin, odotetaan hetken, ai, mitä sä lyöt mua, kun meidän piti odottaa, ymmärrät sä, ei, kun me odotetaan nyt kiltisti sitä, että että kaikki, ketä tänne haluaa tulla, niin ne kaikki kans pääsee tänne, okei, ymmärrätkö sä, ja, ei. Ei se ymmärrä, okei. Ihan turhaan mä sit ala sulle mitään järkeä sä selittää, kun sä et selkeästikään ymmärrä mistään mitään, joten joo, ei kai siinä. Ottakaa se, kun mä säädän yhden pikku seikan tosta noin. Jep, niin. Mun mielestä sun kannattaisi nyt niinku, okei, mä lyhän sut sit kuolleeksi kuule, niin. Sä et yhtään kuunnellu mua, niin joo, sinne meni, zombi on ilkeä, pääseekö mukaan? Totta kai, ja tosiaan siis minekonnat pääsee mukaan, kertokaa vaan teidän tosiaan, Bedrock käyttäjän nimiä, niin mä pystyn sit laittaa teille kaveripyyntöjä. Mutta joo, milloin rokettiin? Mä en tiedä milloin tulee rokettiin, mä en itseasiassa tiedä, ehkä huomenna tai en tiedä tuleeko tällä viikolla ollenkaan, vähän riippuu. Dungeonsia tai rokettiin varmaan olisi vaihtoehdot, mitä tulisi jossain kohtaa, mutta meidän pitää tosiaan käydä läpi vähän, että mitä kaikkia kämppiä täällä on. Tässä on tosiaan ensimmäinen, tää on oikeastaan aika nätti kämppä, kuvaaja on tosiaan tän tehnyt, kuvaaja 666, siellä se itseasiassa onkin, sillä on tollanen cool, tollanen skinny kanssa, ja mä oon ulkomailla, cool, nätti, mutta katsotaan nyt ulkopäällä. Aluksi miltä näyttää. Tää näyttää mun mielestä ihan nätiltä. Tässä on tosiaan käytetty vähän trapdooria, että tästä on tehty hieno tolla tavalla. Sitten tässä on tosiaan kivasti tää laitettu luonto ympärille, jotta tää ei tosiaan tylsän näköinen. Ja pitää muistaa syödä, ettei käy huonosti tässä hommassa. Ja busseja mä oon tosiaan käyttänyt, niin hyvä. Okei, mä voisin laittaa sulle sitten tässä kohtaa nyt nopeasti sen kaveripyynnön. Paattelut tosiaan, tässä menee hetki, että mä etin tosiaan kaverit. Mä en ole varma, pistinkö mä sulle jo, mutta mä luulen, että en pistänyt. Eli mun pitää sit etsiä tosiaan jostain. Mistä mä saan? Tuolta hetsi kavereita, etitään sut nopeasti, niin pääsit sitten messiin. Ja Puppe löysi paikalle, mahtavaa Puppe, hyvä. Laitetaan tuolta noin busseem, katsotaan, ei kun, ups, mä kirjoitin väärin, se oli busseemkö, niinkö, kahdella eellä, eiks niin? Kyllä, katsotaan, mä nyt katsoisin vielä uudestaan, tarkista nopeasti. Joo, busseem, no niin, mahtavaa, tollanen bussityyppi, jes, loistavaa. Lisää ystävä, kyllä, lisätään, ok, kyllä, ystävä, jes, mahtavaa, noin, ja ok, busseem on nyt ystäväsi, ja sit se pitäisi löytyä täältä. Ei löydy ainakaan vielä, odotetaan hetki, löytyykö se kohta, Adrial members, odottakaa, katsotaan, tuolla busseem, invite, tosiaan toi Candywood mun mielestä pääsi tänne jossain kohtaa, ja toi halusi tänne näin, ja laitetaan noin nyt ainakin tässä kohtaa, ja Joanky, enkä mä sullekin laittanut, mun mielestä mä laitoin sulle jo jossain kohtaa ton jutun, mutta mä en itse asiassa varmaan laitoinko mä sulle mitään, mutta Revilotto ainakin paikalla, moro Revilotto, onks mustakin muuttunut Revilotto, no onhan musta, Revilotto, mei nyt moi, aina rikot kaiken, mä en ymmärrä, ja hei! Hei, Leuru PV liittyy, tervetuloa tasolle Minekona, tervetuloa tosiaan Konna-perheeseen. Ja jos haluatte liittyä tänne serverille, niin se tapa on se, että liitytte tosiaan Minekonnaksi. Ja sieltä tosiaan Leuru PV liittyy nyt jäseneksi, joten tervetuloa erittäin paljon. Toi tarkoittaa sitä muuten, hei, mä katsoin Savastin striimiä tossa noin yksi päivä, eilen tyyliin taisi olla, kun sillä oli se avaajastriimit.
Niin, niin se ohitti mut tuolla noin jäsenyyksissä, mutta me ollaan nyt ohitettu se kai takaisin. Ainakin me ollaan kai nyt sama, meillä on sama verran jäsenyyksiä varmaan Zavastilla ja mulla. Ja jos haluatte, että mulla on enemmän jäseniä kuin Zavastilla, niin muistakaa, liittykää jäseneksi tälle kanavalle. Niin tota noin, niin pystytään ohittaa Zavasti takaisin ja tota noin, niin joo. Ja mitä pystyy kaverin kutsumaan? Mä katson nyt sut vielä uudestaan, niin tota, sitten päästä tosiaan siihen, että tota noin, niin pystytään noita tyyppejä kavereita lisäämään. Eli täältä näin tosiaan Add Real Members. Kato, oliks mulla jotain täällä vielä, jotka oli tosiaan sellaisia, kenet mä en oo lisännyt. Tossa oli kaikki tollasia, kenet mä oon kai lisännyt jo. Eli uudestaan samasta paikasta Find Friends. Mikä se sun nimi oli? Niin mä unohdin se taas. Se oli joku Joanky24. Jes, loistavaa, mahtavaa. Etsitään sinut. Pelaajatunnus hakee, yritä uudestaan. Sellaista Joanky 2024. Ei ole olemassa Joankky 24. Itseasiassa oliko sulla joku sellainen, että sä yritit joku kerta etsiä ennenkin. Muista, että se on se, niin kuin se Xbox Live-käyttäjä. Se on se, mitä sun pitäisi niin kuin mulle kertoa, niin silleen sä tosiaan pääset. Konnat voittaa sorsat. Jep, se olisi niin kuin tavoite. Mutta mennään nyt ensin tänne näin tosiaan katsomaan tää kämppä tosiaan. Eli tästä löytyy meillä tota noin, crafting table. Wow, siinä on tota noin, niin lamppu päällä. Tuolla on joku hullu. Se tarkkailee mua myös. Onko Minsuar vielä hengissä? On se hengissä. Siellähän me pelaillaan ja tota noin, ollaan pelattu aika pitkäänkin, voitte käydä katsomassa, jos et tiennyt, niin mulla on tosiaan myös ihan videokanava, missä tosiaan teen videoita. Täällä on sairaasti anvileet. Miksi sulla on näin monta anvilia? Tää? Mitä kaveri tarvii näin monta anvilia? Mä en ymmärrä, konnat on kyllä parempia. Mahtava kuulla. Joku laittaa täällä sen ihme jutun tohon noin. Ups, sorry. Ei ollut tarkoitus rikkoa mitään, mut kun sä laitat esteitä, sorry, vaikka. Upsista, moikka. Hei, sinä lähdin, hei. No niin, JKV. No niin, no se tota no niin, sen mä voin lisätä. Katsotaan settings. Miksi mä katsoin jostain settingseistä? Ei settingseistä. Ja sieltä tuli tota, hei, random XXS tosiaan pisti 2€ moroslinkoon. Hei, kiitos erittäin paljon 2€. Tosiaan, kuten Zavastikin sanoo, niin kannattaa liittyä mieluummin jäseneksi. Siitä saa enemmän hyötyä, te saatte siitä enemmän hyötyä itse. Esimerkiksi, jos nyt olisit liittynyt Kailaurolle jäseneksi, niin saisit sanoa sun nimestä videon kuvaukseen kuule kuukauden ajaksi. Miettikää, se olisi ollut oikeasti kannattavaa. Kannattaa liittyä jäseneksi, jos sellainen kiinnostaa mieluummin. Konna tota noin, niin, kun liittyy konnaksi, niin sit saa kaikki kivoja etuja. Pystyt chattamaankin tota noin nopeampaa, mä näen sut paremmin ja silleen, niin sitten tarvitsisi laittaa niin superchatteja, joten suosittelen tosiaan konnaksi liittymistä, jos sellainen yhtään kiinnostaa, niin se on sellainen, mitä kannattaa tehdä. Mutta tosiaan, nyt mä unohdin jo sen nimeä JKV, oisko ollut? Mun pitää katsoa se vielä JKV. Joo, tolleen, mä kirjoitan sen oikein, ja nyt mä löysin sut. Noni, mahtava lisäystävä, ja sen jälkeen mä lisään sut tosiaan täältä näin JKV, ok, mahtavaa. JKV on nyt ystäväsi, joka tarkoittaa, että se pitäisi löytyä täältä, kohta puoliin. Katsotaan, membersit. Tuolta JKV, inviteen, loistavaa, no niin. Nyt mä oon lisännyt sut, ja totana, niin periaatteessa me voitais käydä nukkumassa, koska täällä on tosiaan tällainen tilanne, että tänne tulee yö. Mutta en mä tiedä, onko se tarpeellista. Slinkillä on IG. On mulla IG, joo, mutta totana, niin se on sellainen, että siellä ei oo mitään, joten se on vähän turha. Mutta hei, random XXSXD liittyy tasolle chatkonna. Tervetuloa chatkonnaksi. Toi tarkoittaa samalla sitä, että me ohitettiin Chavas takaisin. Totana, niin meillä on nyt yli 85 jäsentä tai jotain tollaista. 86 ehkä jäseniä, joten totana, niin mahtavaa! Tervetuloa konna perheeseen, joten nyt sä pystyt tosiaan laittamaan viestejä helpommin. Ja mistä invite kaveripyyntö? Mä en tiedä, mistä löytyy kaveripyyntö invite, mutta mä en tiedä, pitäisikö meidän nukkua täällä. Ehkä meidän ei tarvi nukkua. Ehkä se riittää, että täällä on nyt yö. Haittaako se, että on yö? Sanokaa, onko se huono juttu, jos täällä on yö? Haluaisitteko te, että on päivä vai mitä haluatte? Yes, linkki johdossa, jep. Mutta kannattaa, nyt on sellainen paikka, milloin kannattaa tosiaan liittyä jäseneksi muutenkin. Koska mulla on tulossa kohta se tauko, jolloin jos teillä on jotain etuksia, mitä te tulette saamaan, niin te tulette saamaan ne tosiaan ekstra kuukaudeksi sen takia, koska paitsi, että toi on muuten totta. Chatkonnan jäsenyysjuttu ei saa niin isosti siitä, niin siitä saa nimittäin chattiin sitä etua, mutta tulee saamaan tosiaan ekstra kuukauden, jos liittyy esimerkiksi jäseneksi, diskokonnaksi tai minekonnaksi, niin siitä tulee tosiaan saamaan paljon etuuksia. Ja tosiaan se tulee jäämään kuvaukseen, se sun nimi kyllä, niin sitten ekstra kuukaudeksi, joten se nyt ainakin on sellainen juttu, mitä saa chatkonnasta, jos tosiaan kiinnostaa. Mutta tässä on seuraava kämppä, mutta täällä on aika pimeätä, mä en tiedä, onko meillä yhtään missään torcheja, joten kysytään, että nukutaankö?
kysytään, pystyykö kukaan nukkumaan. Mä en tiedä, pystyykö kaikki nukkumaan, niin se on nyt ongelma, mitä varten mä en pysty. Ehkä tää ei ehkä ole hyvä idea, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Aiotko valita uusia YouTube-modeja jossain vaiheessa? Varmasti joskus, kun mä niitä tarviin, mutta sitten se, että sen milloin pystyy, niin sitä mä en tiedä, mutta kokeillaan nukkua. Mä en usko, että me tullaan koskaan onnistumaan nukkumaan. Täällä on liikaa väkeä varmasti, niin katsotaan miten menee. Pääseekö vaikka jäsen? Tosiaan tänne pääsee pelkästään minekonnat ja siitä ylöspäin, niin kuin mä mainitsin tuossa noin aikaisemmin. Ja tosiaan, jos joku on joku chatkonna tai diskokonna tällä hetkellä ja haluaisi tulla tänne paikkaan, niin tosiaan se, että sä liityt nyt minekonnaksi, niin se tulee tosiaan verottamaan sulta vaan sen verran niin kuin rahaa, mitä se olisi niin kuin extra. Eli jos sä esimerkiksi oot jo puoli kuukautta ollut niin diskokonnana ja nytten liityt minekonnaksi, niin se tarkoittaa, että sulta menisi silloin, onko se 2,5 euroa siitä minekonnaksi liittymisestä, kunnes sitten tosiaan tulee se seuraavan kuukauden rahalasku tai se, niin sitten siitä menee ekstra. Mutta joka tapauksessa en tiedä, mistä voi liittyä. Siellä pitäisi olla se liitynappula jossain tosiaan. Jos sitä ei ole, niin se todennäköisesti tarkoittaa sitä, että sun tili on jotenkin sellainen, että sä et pysty liittymään varmaan ollenkaan mihinkään. Mutta en sitten osaa sanoa siitä sen enempää. Mutta okei, vaikuttaisi siltä, että täällä ei päästä yötä pois, joten ei siinä. En tiedä, laskinko ihan väärin, mutta laskin, että olisi 89 jäsentä. Mä voin itse asiassa katsoa nopeasti, kuinka monta jäsentä mulla on. Ihan tarkan luvun teille, niin tiedetään sitten se tarkalleen. Meillä on tällä hetkellä 86 jäsentä, ja mun mielestä Savastilla oli 85 jäsentä, ja tää possu on kyllä innoissaan nyt. Mees possu tänne, okei. Mä en tiedä, kenen kämppä tää on, mutta tässä on tosiaan kissoja 2 kappaletta. Ja itse asiassa jos tässä on sellainen hymynaava päällä, niin siinä mä tiedän, että tää on Timanttikissun kämppä. Aha, joo. Tää on Timanttikissun kämppä todennäköisesti, joten okei, se on ihan nätti. Ja mä tuun katsomaan kaikkien mökit kyllä. Meillä on tässä hyviä aikaa. Meillä ei ole tässä mennyt kuin ihan hetki vielä. Ja tässä oli tosiaan, mä en tiedä mikä paikka tää on, mutta täällä ei ainakaan chestejä ole. Mutta tää on tällainen näköjään matala maja, joka ei oikein kenenkään. Ja sitten täällä on joku tunneli, joku alkanut rakentamaan. Ja vitsit, me voitais käydä hakemaan niitä soihtuja. Sitähän mä menin katsomaan, joten vitsit. Okei, käydään nopeasti hakemassa soihtuja nytten, niin meillä on vähän parempi tilanne. Katsotaan, se pitäis tosta noin, vapaa. Ei onnistuttu. Vapaa, yes, onnistuttiin, noin, mahtavaa. Ja tosta me mennään. Totta kai Timantikin sun kämpäs on mitä? Mitä mun kämpäs on possu? Musta tuntuu, että tää possu on joku muu possu. Onks toi oikeesti joku oikee possu? Täh? Mä en nyt ymmärrä, mitä? Miks mun kämpäs on possu? Mä en ymmärrä enää yhtään mitään. Mä löin sitä nytten vahingossa, kun mä ajattelin, että se on joku pahan ilman possu, niin mä luulin, että se hyökkää mun kimppuun ja mulla käy huonosti, mutta ei sentään käynyt. Joten en sit tiedä, kannattiko siihen sittenkään hyökätä sen kimppuun, mutta ei kai se haittaa. Otetaan tosta hiukan noita, jotta voidaan ottaa tosiaan soihtuja, jotta sitten päästään valaisemaan tätä maailmaa vähän paremmin. Ja olis tos mun kaikki koalit. Mulla on itse asiassa tosi vähän koaleja. Meidän pitäisi jossain vaiheessa mennä hakemaan koaleitakin, mutta mutta ei meidän nyt tarvi mennä. Possu ei ainakaan ole ilmari. Jep, just näin. Miten lausutaan koko? En mä tiedä, miten se lausutaan. Tai justhän mä sen lausuin, mutta joo. Okei, no niin, nyt meillä on soihtuja, niin nyt me voidaan vähän valaista paikkoja samalla, kun mennään täällä. Joten sama juttu, hei te, jos te haluatte valaista paikkoja, niin valaskaa ihmeessä, jos teillä on valoa, niin se olisi kiva. Täällä on tosiaan jonkun kämppä, tää on ihan pimeänä. Tai itse asiassa sellaisen tyypin kämppä, mä en nyt muista, oliko tää Puppe, ketä tää kämppä teki. Todennäköisesti joo, oli Puppe, moi Puppe. Niin tää katto on sellainen, minkä mä oon auttanut sitä tekemään. Jos tää katto on teidän mielestä huono, niin se on sit mun syytä, koska mä tein siitä vähän. Se tuli ihan hyvä, mutta sitten tuli outo vähän osasta kohtaa, joten se oli nyt millainen oli, mutta ei se haittaa. Mutta joo, nyt me ollaan käyty siis tää kämppä, toi kämppä, ja sit jatketaan tänne päin. Mä tuun revilottoa sun luokse varmaan siinä niinku vasta vähän loppupuolella, koska mä tiedän, että sulla on siellä kaikkea coolia, ja mä haluan säästää hienot jutut viimeiseksi. Joten jos te haluatte näin jotain upeeta, niin tuolla reviloton kämpässä on vaikka ja mitä. Siellä me ollaan kertaalleen varmaan käytykin, mutta kyllä me sinne vielä uudestaan mennään. Tossa on tollanen dirtti juttu, mitä mä yhdellä jatkoilla aloin rakentaa. Sanotaanko, että mä en tiedä miksi mä aloin rakentaa sitä, mutta mulla vaan tuli yhtäkkiä mieleen, että hei, mä haluan rakentaa
dirttipyramidin. Ja sit koska mä aloin sitä rakentamaan, niin mä tajusin, että vitsi, dirttipyramidi on kyllä tylsä, jos se tota, niin tekee ihan normaalisti, niin sit mä ajattelin, että no, mä rakennan sit dirttipyramidin väärinpäin. Ja tota, no, niin se nyt on se, mitä tässä sit on tapahtunut, eli käydään katsomassa, että mitä ihmettä täällä on. Laitan tänne hiukan valoa, niin tässä on tosiaan dirttipyramidi. Kertokaa, mitä mieltä olette tästä dirttipyramidista. Tää on vaan tällainen ihmeellinen tota, niin juttu. En ole varma, onko tässä mitään ideaa, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Haluatko kuulla karun faktan? Niin jos sä haluat kertoa, niin kerro ihmeessä. Oliko sä se, ketä viimeksi kertoi sen iloisen uutisen, mikä ei sit ollutkaan niin iloinen. Niin. Mutta joo, muista kun rakensit tota. Jep joo, tää oli tota, niin sellainen mielenkiintoinen tota, niin juttu, mitä mä aloin tekemään. Ja OMG kaunista. En mä nyt tiedä, onko se niin kaunista, mutta kiitos joka tapauksessa. No niin, kohta vielä muuten ohi, niin sit voidaan katsoa taas juttuja. Aika hieno ehkä. Joo, kiitos. Saako susta tehdä omattu videon, oman videon vai? Mä en tiedä mitä sä tarkoitat, miten musta tehdä video, mutta jos sä niinku tarkoitat, että mun materiaalia käytät sun videoon, niin silloin kannattaa ainakin tarkkaan miettiä, että ettei käytä pelkästään mun materiaalia ja tälleen, mutta en tiedä. Tosta noin, käydäs katsomassa, täällä on jonkun käppä. Mä en tiedä, miksi täällä on sairasti tyypeillä näitä lippuja. Se on sellainen juttu, mikä on oikeasti sellainen niinku juttu, että väillä on ihan sairasti näitä lippuja niinku joka puolella. Täällä on näköjään peltoa myös, mikä ei ole näköjään täynnä kaikki. Itse asiassa voitais tehdä sille palvelus ja ottaa tästä näin tälleen. Mä en tiedä, onko tää nyt palvelus vai onko tää vähän niinku ryöstöretki vai mikä, mutta joka tapauksessa mä ajattelin, mä tekisin silleen, mä laitan tähän nyt peltoon tosiaan vähän lisää näitä, jolloin tota no niin, sit tää tyyppi, ketä ikinä tän omistaa tän paikan, niin ehkä onnellinen, että täällä on joku käynyt auttamassa sitten vähän peltotöissä, niin eikö se ole aika kiva? Aika mukavaa, että silleen tehtiin, mutta täällä on tosiaan se kämppä sisäpuolelta. Mä en tiedä, miksi ihmiset valasi niitä kämppiä, come on, mikä juttu? Kyllä te haluatte nyt, että talous on valoa, ettei tänne tule jombeja, vai mitä, selvä ryöstö, jep, jotain sellaista. Voin mä tulla Silmarimekin katsomaan kohta, kun mä käyn tässä näin läpi näitä juttuja. Joku kertoo, miten invitee se? Siis tota niin kun mä invasin sun tähän peliin, mun mielestä jo, enkö tehnytkin. Eli mä laitoin täältä jostain tota niin, että add real members, niin mä laitoin täältä näin tosiaan tän invitan tästä näin. Tossa on tosiaan sellaisia tyyppejä, jotka on invattu, niin sit sun pitäis näkyä siellä niin tosiaan realm kohdassa toi paikka. Kaikki tykkää pimeydestä, no se voi olla se juttu. Hei, mikroautolio, mä sanoin jo, että joo, kerro ihmeessä, tota noin, sun faktat ja sellaiset. Mutta tosiaan joo, tollanen paikka oli siellä, sen jälkeen mennään tonne, noin käydään tää nyt tolleen läpi. Tosiaan mä tiedän, että tuolla on sitten, toi on hieno kämppä, mut ei ihan vielä käydä siellä, niin vaan mennä katsomaan täällä näin, mitä täältä oikein löytyy. Kriefaa, mistä sanottiin, okei, sorry, kun mä kriefasin, ei ollut tarkoitus. Nää on mun mielestä yksi ekoi kämppi, mitä täällä on väet tehnyt, niinku tänne puolelle paikkaa. Tää paikka, tuolla me ollaan mun mielestä joskus käyty, mut käydään kohtuudestaan. Mut täällä on niinku ehkä yksi hämmentävimmistä jutuista, mitä mä oon koskaan nähnyt. Katsotaan, onks tää mitään mielenkiintoista. Täällä ei ole mitään mielenkiintoista, joten okei, kaikki on varastettu tai sille. Täältä löytyy meidän totana, niin enchantauspöytä. Tää on meidän niinku aika kaikkien yhteinen. Tää silloin rakennettiin, kun me tehtiin sitä totana, niin läpijuoksua. Ja tota, tää paikka, niin onko tuollakin muuten, tuollakin saattaa olla muuten kämppää, meidän pitää käydä katsomassa. Mutta tässä on siis joku ykin totana, niin Soul Sand House, saa tulla, okei, moi! Wow, ja miten täälläkin on, ettekö te oikeesti kaverit tykkää valosta? No ei, no mä jätän teille valo. Saa ottaa jos tarvii, okei, Soul Sandia. Ykin arvotavarat ei saa ottaa, okei, nätti. Ja tota no niin, pelaa PS4, ei rue Realmi. Mä en tiedä miten se tarkalleen toimii toi juttu, mutta jos joku siellä osaa auttaa, tota no niin, niin kertokaa ihmeessä tota no niin, J.K. Wulle, miten pääsee mukaan. Kyllä mun mielestä täällä on PS4-pelaaja. Mä luulen, että se pitäisi olla jossain, niin no siinä Realm kohdassa todennäköisesti. Niin täällä on jotain tehty. Ja tosiaan mä en tiedä mikä juttu tää on, kun väkin tekee tällaisia ihmejuttuja. Mä haluisin ehkä, että taisi hiukan siistin pitää koko niinku maailma. Että täällä ei olisi mitään tuollaista hirveätä määrää roskaa, mitä tänne laitetaan. Mutta ei kai siinä, enkä mä voi asialle oikein tehdä mitään. Ja katsotaan nyt, mennäänkö me tästä näin ylöspäin. Ja katsotaan, päästäänkö tästä jostain vielä ylemmäs tolla tavalla. Päästään vähän ylemmäs. Ja miksei sitten otettaisi itse asiassa. Ei mulla ole lapio. Mulla ei ole lapio. Miksei? Hetkinen, nyt mulla tuli uskini. Hello! Mä en tiedä mikä skini tää on, mutta ei kai siinä! Noi vitsit! Come on! Mikä juttu?
vittu, miten tää on niin vaikeeta päästä ylöspäin. Mä olisin vaan mennä ylös katsomaan, että miten mä oon näin huono nyt tässä näin. Okei, hakataan tästä nyt tällä tavalla, niin ehkä me päästään. Ehkä me päästään tästä nyt ylös katsomaan, että täällä tosiaan, onko täällä kämppää? Onko täällä kämppää? No onhan täällä jotain kämppää, katsotaan mitä täältä oikein löytyy. Onhan sulla Bedrock Edition? Niin no se on, mun mielestä siis on se Bedrock Edition, jos se on Xboxilla tai millä vaan mulla niinku pleikkareilla tai muuta sellaista. Mutta aina on toki se, että jos siinä ei oo niinku online mahdollisuutta, niin silloin se on eri juttu. Mutta joka tapauksessa, okei, tällainen kämppä. Sanotaanko, että tää on jäänyt vähän kesken, joo. Kyllä. Pitää ostaa PlayStation Now, oisko ollut, joka maksaa 60 euroa vuodessa. Okei, hämmentävää. Hämmentävää. No sieltä tulee nyt ainakin vinkkejä. Pääseekö Linkocraftiin? Jep, kysykää sitä, jos sä pääset sinne, niin kyllä sun pitäisi tännekin päästä. Mutta joka tapauksessa, okei, täällä on nyt tää paikka. Tuolla näkyy maailmaa, hienoa, wow. Mutta tää paikka nyt ei ole kauhean nätti. Siellä oli vaan tällainen yksi juttu, joten joo. Siinä tapauksessa me mennään alaspäin. Miten sun profiilikuva on tehty? Se on tehty sellaisella niin Blender 3D-muokkausohjelmalla. Sen nimisellä kuin Blender. Ja katsotaan. Ihmiset tarvii valoa elämään. Jep, niin tarviikin. Mä oon tällainen kana. Okei, toivottavasti se kana ei kuulu. Ei tullut uutta kana. Kana. Tuu tänne näin. Mä en tiedä, oliko sun tarkoitus olla tuolla noin sellainen, että mä en päästä sitä karkuun. Niin mennään sitten nopeasti täältä näin, tuus takaisin tänne näin. Niin viedä sut takaisin tänne, että sä tosiaan pääsit karkuun. No niin, hyvää, loistavaa. No niin, katsotaan sitten. Täällä varmasti jossain jotain salahuoneita. Ei oo täällä, katsotaan. Eikö oikeesti oo? Ei oo, okei. Entä täällä? Onko täällä salahuoneita jossain? Wow, oli! Hui, vitsi mä säikäin. Salahuone, jee! Yeah! Katsotaan mitä täällä salahuoneessa on. Onks täällä mitään coolia? Täällä on parkkanoita, okei, okay, cool, nätti. Ja täällä on tavaroita, okei, sitten on kaikki coolia, okei, ei katsota sen enempää niitä. Ja oliks tuolla jotain coolia? Ei, okei. Okay. Eli täällä oli tällainen pikku salahuone, me ei ole vielä edes käyty tätä koko kämppää, mutta löydettiin salahuone ennen kuin käytiin edes koko muuta kämppää. Täällä on jotain, hello. Mikäs paikka tää on? Täälläkin on hirveen pimeätä. Miksi te käytät jotain ihme tällaisia redstone-tortseja, kun voisitte käyttää normitortseja? Come on, mikä juttu. Wow, okei, täällä on... täällä on vaan joku salaretti hetkonen. Mikä tää on? Op, jompi, moi, jompi, messä edeltä. Noniin, joo, akkassa se. Okei, miksi täällä on tällainen joku ihme käytävä? Minne tää oikein johtaa? Hetkonen! Nyt mä tiedän, minne tää johtaa ja mikä juttu! Ette ikinä arvaa, missä me ollaan. Kattokaa! Täällä on tällainen ovi ja tadaa! Me ollaan kotona! Mitä? Mitä ihmettä? Miks mun kotinta? Niin, mikä juttu? Kertokaa mulle, jos teillä on jotain tietoa tästä, niin kertokaa ihmeessä mulle, koska mä en tiedä yhtään, mikä ihme juttu tää nyt oli. Tosiaan siis, minne konat pääsee tänne näin serverille, jos jotain se kiinnosti, joku siellä kyselee kovin, että pääseekö mukaan, niin tosiaan, jos on minekonna, eli tosiaan jäsen minekonna tasolla, niin silloin pääsee tänne messiin. Tosiaan minipeleihin ja muihin sellaisiin pääsee, jos on diskokonna tai siitä ylöspäin. Ja katsotaan sitten. Okei, tää kana on yhä täällä ja mua kiinnosti nyt, että pystyks mä katsoa tälle, jos tuolla olisi vielä jotain. Jotain erikoista, ei siellä kyllä oo mitään erikoista. Hetkonen, miksi sä kattoo tolleen? Hetkonen, onks tuolla takaa jotain vai ei? Toi onkin hyvä kysymys, hello? Hello, miksi näyttää tolleen? Okei, ei me aleta nyt säätää liikaa sen kanssa. Katsotaan, täällä on yläkerta. Onks täälläkin jotain salaisuuksia? Vuopaa, ei, okei, okay. Entäs täällä, jossain, ei. Katsotaan tästä näin läpi, onks siellä mitään, missään, ei, miksi tekee tolleen? Miksi tekee tolleen, vaikka sit niinku, joo, ei siellä taida olla mitään. Entäs täällä, ei, okei. Okay. Täällä ei oo yhtään mitään, joten ei kai siinä. Sä sanoi etsi ystäviä pelaajatunnuksilla. No jos sä haluut etsiä mut, niin mä oon tosiaan siis... Mikäkään mun käyttäjänimi on? Mä en edes tiedä. Siinkon on mun mielestä mun käyttäjänimi. Hups, niin mä kerroin se kaikille. Voi ei! Nyt tulee ystäväpyyntöjä. Täällä on tällainen... täällä ei oo mitään erikoisempaa. Täällä on tällaisia. Ja täällä ei oo mitään. Okei. Tässä on tikkari. Ota ruokaa. Älä ota kaikkea. Älä ota kaikkea. Ei,
Ei. Ihmiset ymmärtää, niin silloin että älä ota kaikkea, mä en nyt ymmärrä, miksi te sit oli ottanut kaiken. Nyt mulla, mä näen sit nälkää täällä näin yksinä, niin sepä kiva. Mulla loppu näköjään toi siidit tossa, no joten ei kai siinä. Täällä on tosiaan niinku mahdollisuus kasvattaa ruokaa, mut kaikki on näköjään tuottu. Mä en ymmärrä, miten tääkin on onnistuttu tuomaan näin pahasti. Niinku siinä mielessä, että ei niinku miksi? Miksi ihmiset tuhoa näitä niinku, eiks ne vois joko jättää niinku kauniisti vaan paikoilleen, tai sitten jos aikoo tuota, niin tuhoa sit silleen, että se oikeesti niinku näyttää siltä, että se on niinku tehty jotain. Mut eikö, täällä on tällaisia dirttipalasia vaan laitettu. Mä en oikein ymmärrä. Mä voin tunnustaa, no niin Ilmari, mä arvasin Ilmari, ois se pitänyt arvata, se on aina sama kaveri. No ei nyt kai, ei oo aina sama kaveri, täällä on monta tyyppiä, ketä tekee tätä. Mut ei saa, että kaikki on mahdollista, hyvä kuulla. Kaikki on ollut sun kaveri, jep, sen takia mä en halua, että mä kerron aina mun pelinimet ja muut tollaset, koska sit tulee hirveästi kaveripyyntöjä. Mut toisaalta tää Pedro toimii kai vähän eri tavalla, niin se ei haittaa. Sieltä ei kai tuu kaveripyyntöjä, vaan ne vaan on niinku mun kavereita, mutta mä en oo niitten kavereita, niin se on ihan ok. Täällä oli tällainen, täällä ei ole mitään sen erikoisempaa. Katsotaan sitten, mitäs muuta täältä löytyy. Täältä löytyy mielenkiintoinen koti. Täällä onkin joku näköjään Steel Claw Dragon näköjään rakentelemassa. Ei tainnut ehti vielä rakentaa, mutta tää on kyllä nätti oikeesti. Kun siis mä en koskaan käytä näitä juttuja, mutta joka tapauksessa täällä on niinku noi mahdollisuus käyttää siis järjettyjä kylttejä. Mä en oo koskaan oikein tajunnut Adrial Members, katsotaan. Mun mielestä mä lähetin sulle jo sen. Joo, mä lähetin sulle jo sen, niin sun pitäis vaan hyväksyä sen, niin sä pääset tänne. Päästään sit mukaan. Lagaa! Voi ei, kuinka paljon lagaa, kuinka pahasti lagaa. Mulla ainakin näyttää, että toimii ihan hyvin. Mulla ei ole mitään ongelmaa. Mielenkiintoista. Ei enää lagaa. Okei. Lagas nyt ei enää. Okei, hämmentävä. Mä en tiedä, klikkasinko mä jotain tai jotain, mutta kuitenkin mulla ei ainakaan frameit missään kohtaa pudonnut, eikä mulla näkynyt missään itselläni videolla, että ois lagannut, mutta joka tapauksessa, okei, tällainen paikka, maksaks toi Bedrockin? Mun mielestä Bedrock maksaa, ellei sulla sit oo jotain juttua. Ellei sulla oo ostettu Java Edition jotain ennen jotain 2000 jotain, niin silloin voi olla, että saat sen ilmatteeksi Bedrockin, jolloin se ei maksa mitään. Mutta en oo täysin varma, mutta katsotaan, tuolla tosiaan nyt, että toi jatkelee ton rakentamista ja sitten on tän länkönen kämppä. Hetkonen, miksi tuollakin on dirttiä? Ihan oikeesti, mikä juttu, kun tänne vaan niinku dirttiä tungetaan joka paikka ja kaikki on surullisia ja en ymmärrä, mutta katsotaan mitä täältä oikein löytyy. Täällä löytyy tällainen, wow, mikä tää oli, hello, okei, siellä ei mitään. Käydään katsoa, täällä on alakerta, ahaa, okei, tää on uloskäynti, joten mennään tänne myöhemmin. Siinä tapauksessa käydään katsoa tää yläkerta tosiaan ensin. Tää on nätti, kattokaa. Oi vitsit, kun mullakin on shulkerboksei tän verran. Ohohoho. Oi vitsit, tais kyllä nätti, tais kyllä erittäin nätti. Maksaa kuulemma 7 euroa ainakin joku sanoo. Mä hyväksyn sen, mahtava, hyvä. Hyvä. Katsotaan nyt, että tuolta saa ruokaa. Otetaan ruokaa. Nam. Täällä on tällaiset hetkinen, onks nois joku idea, että ne salakoodi? Ei, ne vaan on siinä. Ootko varma, että susta ei mitään salakoodia irtoa? Ehkä siitä ei irtoa mitään salajuttuja. Tässä on ihana tällainen takka tuli. Tykkään kyllä tosta takkadesignista. Mun mielestä toi on tosi kiva tollanen. Siinä on laitettu noin ruukutkin tonne päälle. Sitten täällä on niin istuinpaikkoja. Siinä on tyyniä myös laitettu niihin, jotta se on tollanen. Ja mulla maksoi 30 euroa. Okei, se riippuu varmaan vähän, että mille ostaa ja silleen. Täällä on niin karttakin tehty. Tää on muuten nätti hetkonen, mutta tää kartta on jotenkin ihan täysin väärin. Hetkonen, otetaan tosta nyt tää kartta ja katsotaan. Mä luulen, että tää kartta ainakin on ihan täysin väärin. Tän voisi muokata silleen, että käydään nopeasti juokset tänne vähän lähemmäs ja katsotaan. Katsotaan, tuleeko sinne jotain uusia juttuja. Mä luulen, että sinne tuli nyt jotain uusia juttuja ja viedään se saman tien takaisin. Katsotaan, miltä se nyt näyttää. Nyt se näyttää jo vähän paremmalta. Siinä on joku juttu tuossa vieressä, mutta mun mielestä tuolla pitäisi olla paljon enemmän juttuja. Ehkä. Mut en sit tiedä, mulle ei maksanut mitään. Okei, osa maksaa ja osa ei. Tosiaan, mä en tiedä millä logiikalla se menee, että mikä maksaa ja mikä ei. Mutta joka tapauksessa, okei, täällä oli tällainen yläkerta. Täältä löytyy makuuhuone ja löytyykö täältä vielä, wow. Mikä täällä on, kun kaikki on tällaisia pimeä turkkiä? Okei, mä tiedän, että tossa varmaan on vaan joku bugi, miksi se oli äsken tosi pimeä, mut silti. Sä vaan varastelet muuten. En mä varastele, mä vaan tutkin.
Noi varastelee, näitkö kun ne vei sen. Okei, mutta joka tapauksessa me mennään tuonne alas ja katsotaan seuraavaksi tota, niin tuolla oli vielä jotain uusia kämppiä. Niin tota, mikä teidän mielestä tää mennessä oli hieno kämppä? Mun mielestä tää on ehkä ollut hieno kämppä siinä mielessä, että tässä on ollut jotain niinku mielenkiintoisia uusia juttuja, mitä mäkään en ole ajatellut. Tai silleen, no en mä tiedä uusia juttuja, mitä mä en ole ajatellut, mutta tää takka oli mun mielestä nätti. Ja siinä mä tykkäsin tosi paljon tästä lajitelmasta, mitä silloin tässä näin shulkerboxeja. Mun pitäis kans värjätä noin shulkerboxit jossain kohtaa, mut en oo värjännyt. Niin laitatko sen? Mä oon laittanut sen sulle jo 10 kertaa, sulta löytyy se jo. Mä voin katsoa sen nyt vielä kerran, jos sä haluut, mutta siis tosiaan täällä on Adreal Members, ja täältä kun mä katson, niin täällä tosiaan on Invited Friends, niin sulla on jo annettu invite, mä en pysty uudestaan sitä inviteen laittamaan, ellei mä sit poista sitä. Mut en mä nyt olla poista, koska mä en tiedä, pystyks mä edes antaa sitä takaisin, joten sulla on jo tosiaan laitettu se. Mä luulin, että sä hyväksyit sen jo, mut sä et sit hyväksynytkään, joten sun pitäis löytää se, mä en tiedä missä oikein löytyy, jos joku haluaa auttaa sitä, niin mä kertokaa ihmeessä mistä se löytyy, koska mä en nyt täysin varmaan. Mutta sitten kuulemma Ilmarin mökki pitäis käydä katsomaan sitä. Mennään katsoa Ilmarin mökki, missä täällä on Ilmarin mökki? Hetkonen, tässä on jotain tätä ennen, mikä tää paikka on? What? Mikä tää paikka on? Täällä on jo sairasti vaan kyläläisiä. Moi kyläläiset, ootteks te jotain hulluja tyyppejä? Täällä on jotain niinku, jotain, Hetkonen, mikä on tämä laite juttu? Onks jollain mulle heittää elytraa? Mä haluan käydä katsomassa. Sanotaan, että lainaatko elytraa? Kysymysmerkki. Niin, mä haluan käydä katsoa, että mikä ihme tää juttu on. Mua kiinnostaa hirveesti. Ei, et halua lainata. Okei, että sä, onks sulla elytraa? Sulla varmasti on elytraa, joten mielenkiintoista tietää, että mikä ihme toi on. Toi on hieno talo, jep, niin olikin. Niin olikin. Hetkonen, mikä se on? What? Hetkonen. Vai eikö onks tossa vesihissi? Tossa on vesihissi! Ei mitään, älä lainakaan mulle yhtään mitään. Mitä sinne pääsee? What? Hetkonen. What? Mä en nyt ihan ymmärrä. Mä menen tästä. Noin, okei. Okay. Wow! Nyt me mennään ylöspäin, katsotaan mitä täältä oikein löytyy. Täällä on jotain mielenkiintoista, mutta se sit mitä. Siellä on vesihissi, jep, joo mä huomasin kans. Niin miksi mä otan yhtään happikuplia? Onko se ylöspäin mukaan mentäis, niin ei ota eikä oo. Bedrock, sä oot fiksu tyyppi ja sulla on tosiaan oikein toi. Okei, niin, täällä on tällainen ihme kyläläisten paikka. Kyläläiset on kidnappattu. No niin se vähän vaikuttaakin. Okei, sä oot niinku pistänyt tänne yhden kaverin pakosta töihin ja sanot silleen, että joo, että sinä teet töitä. Wow, mä en oo koskaan muuten treidannut tällaista kyläläisten kanssa, niin tää on tosi outoa kanssa, mutta okei, tässä on tällainen vähän erilainen treidaussysteemi. Okei, sinne tippuu todennäköisesti tänne. Sitten on silleen, no me tiputaan, apua, minne me mennään, voi ei. Ja katsotaan sitten mennään tänne näin, ja vitsi, kestäpä paljon, tosta näin, ja sit nooooooo! Okei, okay. Hello, missä me ollaan? Okei, okay, nyt me ollaan kans täällä trapissa, oh my god, nyt me ei päästä tulos, päästäkää mut tulos, no! Miten täältä pääsee pois? Siinä on tikkaat, okei, okay, sorry. Okei, okay, loistavaa, sellainen paikka, mä en ymmärrä mikä näitten idea on, mutta ehkä näilläkin on joku logiikka, että mitä näin tehdään, mutta... Mutta ei kai siitä sen enempää tarvii pohtia sitä. Täällä on jotain mielenkiintoista, mitä täällä on. Täällä on vaan luola. Okei, täällä ei ollut mitään sen erikoisempaa, joten hämmentävä juttu. Ja sitten katsotaas, mitäs muuta täällä on, mitäs muuta täältä löytyy. Mikä kestää paljon? Hetkinen, tonne mä en nyt halua mennä, vaan mä haluun katsoa tämän paikan siis. Täälläkö oli jotain mielenkiintoista? Mitäs te olette ja miksi teillä ei ole valoja? Okei, täällä on... villageri, katsotaan, ei mitään chestissä, ja sitten on yksi villager on karannut. Kuka ikinä tää on tehnyt, niin sun villager on lähtenyt karkuun, se on vaan kääntänyt tosta noin ton jutun, ja mites toi toimii edes? Miten mä pystyis niinku ton kanssa tekemään jotain? Täh! Kuka haluu demonstroida, miten ihmeestä toimii? Kun katsoin, niin siinä luki poista ystävä. Täh? Missä luki poista ystävä? Mä en ikävä kyllä osaa auttaa nyt. Hei, no niin, hello! Oota, tossa sulle tollanen. Hello, mitä sulla on myynnissä? Ei sulla mitään myynnissä. Aha, okei. Okay. Sulla on myynnissä jotain. Okei. Okay. Miksi mä haluisin ostaa sulta mitään? Mikä näitä kyläläisten idea nyt oli? Mä luulen, että näillä oli jotain superhyviä tarjouksia. Tuolla on jotain ihmeä, että sä haluat ostaa kalaa, en mä tarvi kalaa. Tää kaveri ei edes halua myydä mulle mitään. Ja tää viimeinen kaveri, se sanoi, että mä voin myydä sulle leipää, jos haluat. Mulla on kuule leipää tässä näin. Ei kiitos. Ei kiitos, hei. Okei, okay. Mielenkiintoinen kaveri, mutta joo. Ei siinä. Eli ei oteta siltä yhtään mitään.
Kaus striimaat. Mä striimaan aina tosiaan tunnin. Mä oon nyt puoli tuntia striimannut, joten vielä puoli tuntia ainakin. Ja tota, oliks tää nyt jossain se Ilmarin mökki vai mitä me oltiin menossa kattomaan? Mä en ihan tajunnut. Ops, mä jäin nyt jumiin. Hei, no niin, väistätkö? Kiitos. Eiks nää, eiks tästä takka damage? Mä oon ollut, että noista ottaa damage. Nyt mennään kattomaan. Revilotto tosiaan alu. Ah, se on siinä. Ilmarin talo ei saa tulla. Ah, okei, okay, no joo. Ei sitten. Oli hieno kämppä. Mitä mieltä olitte Ilmarin talosta? Eiks ollut nätti? Eiks on nätti? Sinne ei saa mennä, niin mä en voi mennä sinne, mutta näyttäis vähän, että se on tota, niin, kasvanut umpeen. Siellä on vähän vettä valuu ja kaikkea mahdollista, niin mielenkiintoinen. Ai, nyt mä otin damage. Miten nää toimii nää? En mä ymmärrä. Oi voi. Okei. Sellainen paikka se. Mut onks me sitten Reviloton kämppä enää käymättä? Musta tuntuu, että Reviloton kämppä on nyt, mikä meillä on käymättä. Joten käydä katsomassa vielä se. Ja sen jälkeen nyt voitte alkaa sanoa sinne niitä chattiin, mitä te haluatte nähdä seuraavaksi, että mä tekisin. Siinä kun me ollaan käyty nämä kaikki talot läpi, niin mikä on seuraava asia, mitä te haluatte, että mä teen? Jotain varmaan omaan kämppään tai jotain omassa kämpässä, mutta mitä? Niin kertokaa ihmeessä. Ja tota, painin taas tuosta. Ja tosiaan tässä on tosiaan tää talo. Täällä on kaikkea coolia. Sit mulla tuli nälkä. Niinku näitte, tohon aukesi tollanen cool salaovi. Nyt kaikki tietää, että tossa on salaovi. Sun pitää muuttaa sitä. Ja totana, niin hei, se mun talo oli kaunis. Niin olikin, Ilmari, niin olikin. Okei, Revilotto painaa tuolta nappulaa. Niin me tiputaan! Okei, ja me löydetään tällainen ihmeellinen paikka. Täällä mä oon ollut itseasiassa auttamassa kertaalleen, muistaakseni, tekemässä jotain salaovea tai jotain. Niin tein siitä silleen, että se on hienompi, paitsi että se ei tainnut olla täällä, vaan se taisi olla toisessa paikassa. Täällä on hunajapulloja. Ai vitsit, hunajaa. Onks mulla pulloja? Ei mulla pulloja. Onks sulla pulloja? Lainata mulle. Ainakin monta hunajablokkia siitä löytyy. Katsotaas. Eiks täällä missään pulloja? Eipä oo pulloja, niin ei sitten. Täällä on se varastosysteemi, täällä on vaikka kuinka paljon kaikki juttuja. Wow, okei, okay, noin, okei, okay, ops, noin. Katsotaas sitten. Sitten, no, niin mitä tapahtuu. Mitä Revilotto teki? What? En mä ymmärrä. Okei. Siinä luki, sinulla on uusi ystävä. Nätti, hyvä. Mutta mä en usko, että se oli nyt se juttu. Sun pitää mennä siis Minecraftiin ja sieltä avata. Mä luulen, että sieltä sä saat totani, itsellesi kaiken jutun kuntoon, mitä sun pitääkin saada kuntoon. Ja totani, chatti lagas, ei saa, että se vasta sattuu. Okei, mutta joka tapauksessa täällä oli tosiaan tällainen paikka. Mehiläisfarmi, katsotaan mitä muut täältä löytyy. Täältä löytyy melonifarmi, onpa muuten vaikea mennä, ettei rikko mitään. Täällä näkyy mehiläisillä laitettu vähän kukkasia. Ja täältä löytyy lisää varastotilaa, wow, okei. Okay. Ihan sairaasti vaan varastotilaa. Onks tää täynnä? Ei oo, okei. Okay. Ei oo täynnä lähelläkään. Ups, okei, katsotaan, onks tää kuinka täynnä. Ei nää nyt kauhean täynnä oo, joten joo. Okei, okay, selkeä. Wow, hei, no niin, kuvaaja. Varo vähän, ettei käy silleen, että sä kuolet vahingossa. Voi olla, että joku kuolee kohta. Opa, musta tuntuu, että nyt tuolla meni rikki jotain. Kato, hei, Revilotto, täällä meni rikki. Täällä meni rikki juttuja. Voi, kuvaaja ei saakaan. Voi tulla bännit tai kuolla tai muuta sellaista. Ei meloni vaan kurpita. Sanoinko mä melonit vai? Hupsista. Okei, mutta joka tapauksessa sit täältä löytyy nappula. Wow! Ups, se meni kiinni. Okei, ottakaa. Katsotaan, oliko täällä jotain muuta. Mä en varmaan, oliko toi seuraava paikka, minne me halutaan mennä. Näyttäis vähän siltä, että joo, täällä on jotain, ei oo mitään. Okei. Ei täällä ole yhtään mitään muuta, joten siinä tapauksessa me mennään tänne seuraavaksi. Tässä oli tosiaan tällainenkin. Kattokaa tätä. Aika tyhjä täynnä, mutta silti. Tällainen munkin pitäisi tehdä oikeesti, että värjätä kaikki mahdolliset tuollaiset sulkerboksit ja laittaa niin jotain coolia juttuja. Joten katsotaan, jos se saadaan jossain kohtaa tehty. Mutta mennään tästä tosiaan eteenpäin ja katsotaan, mitä täältä oikein löytyy. Slinki, mikä prosessori sulla on? Sit mun Slink on, hetkonen. Miksi täällä on kuollut kaikki? Mitä täällä pitäisi olla? Pitäisikö täällä olla? Täällä pitäisi olla kanoja. Joo. Otetaan tuolta vielä lisää kanamuni. Toimiiko se vieläkään? Hetkonen. Pitäisikö tosta alkaa tulla kanamuni? Läpi. Ai niin se ei ole toiminnassa. Okei. Saatko se jotenkin toimintaan? Täh! Mikä juttu? Ymmärrättekö teitä mitä tapahtuu? Menin minne ja hyväksyin sen Slinkin. Mut mä laitoin sulle siis invite tänne paikkaan. Sun pitää mennä siis suoraan vaan sinne jonnekin servereihin tai sinne, niin sieltä varmaan löytyy sitten tää paikka todennäköisesti. Tai mä en ole täysin varma miten se toimii, mutta mä en tiedä oliks vieläkään kukaan kertonut, että miten Realme, jos mä lisään Realmista jonkun kaveri, niin miten se toimii. Olisi kiva tietää, niin sais siitä apuja sitten tosiaan. Mutta täällä on tosiaan lampaita, jos mä tarvin lampaita joskus, niin mä voin tänne
tulla, mulla on itse asiassa keritsimet, joten hei, lampaat, tiettekö te mitä? Tiettekö te mitä, että kohteli enää jollekaan tulla niin villoja, hihii, no niin, voi harmi, sieltä kuulkaa, lampailta lähti villat, hehehe, no niin. Loistavaa, loistavaa. Nyt meillä on villaa. Siitä otetaan nopeasti teiltä myös ja tosta noin ja tuolta noin ja siitä niin kiitos. Mahtavaa sieltä vielä. Okei, toivottavasti tota noin revilotto ei paastu, että mä lainaan sen villoja. Mä en tiedä mihin mä tarvin niitä, mutta kunhan vaan halusin keritsee niitä. Mitä teet? Tällä hetkellä mä tota noin käyn tota läpi täällä näin vaan näitä paikkoja. Älä kato tonne päin, siellä ei oo mitään tapahtunut. Hetkinen, mitä siellä oli? Mitä on täällä? Kerro mulle. Aa, täällä on nyt tää paikka, missä pitäisi tota noin toi juttu toimii. Nytkö se toimii? Nyt se toimii. Okei, mä käyn kattoo. Käydään kattoo, tuleeks tonne kanoja. Hetkonen. Tosta. Noin. Kanoja. Noniin, yksi kano. Ei, älä nyt ammu sitä kanaa. Tosi törkeetä. Kattokaa nyt. Ei se kiusta. Ei se kiusta kanaa. Mä tuun eteen. Au. Okei, mä lähen pois. En lähtenytkään näkään pois. Oppa, noin. Noin kanat kärsii. Ei. Revilotto. Mikä juttu? Laita tuo noin vähän suojusta, niin ei kärsi niin paljon. Noin kanat. No niin, hyvä. Loistavaa. Hei hei. No niin. Sitten jatka. Okei. Mä rikon sen. Noin. Onko se huono juttu, jos tonne menee? Nyt se ei tästä. Katsokaa. Se obsidian lentää tosta. Ups. Sori, kun mä aina, joo, upsista voi kanoja, no niinpä. Okei, täältä löytyy lihaa, täältä löytyy tosiaan lampaille näitä, laitan tonne nyt tosiaan puolet noista, mä tein työtä kuitenkin kovasti, niin mun mielestä mun pitää ansata puolet siitä, täältä mä en saa mitään varmaan, okei, moikka, sitten täältä löytyy tällainen paikka, täältä löytyy lisää näitä hunoja juttuja, okei, nättiin. Kun menin palvelin osioon, siinä lukee tulossa pian. Okei, se varmaan tarkoittaa sitä, että sulla ei oo palvelimia, joten sulla on varmaan joku vanha päivitys silloin. Se varmaan sitä tarkoittaa, jolloin sit sun pitää varmaan kovaa työtä tehdä. Niin tietenkin. Sun pitää varmaan joko päivittää se tai sitten, päivittää varmaan pitää. Pitää päivittää, mutta joka tapauksessa täällä on alalla vielä jotain. Uuni, okei, täältä pääsee siis maineihin varmaan. Mä luulen, että se on se juttu, mitä täällä on. Joo, täällä on maini. Ei täällä ole sen erikoisempaa mitään, joten en mä sit jää sinne sen enempää etsimäänkään mitään. Ja katsotaan sitten, täältä näin mennään ja katsotaan, minne me seuraavaksi päästään tänne näin. Ja mikäs tää nappula on? Tää nappula ei tee yhtään mitään. Mulla ei mitään ajo, mitä se nappulan pitäisi tehdä, mutta wow, älä hyökkä mun kimpuun. Hei. Se nappula joka tapauksessa ei tehnyt mitään, joten ei se sitten tehnyt mitään, joten surullista. Surullista on se silloin on, mutta siinä taisi olla kaikki. Siinä on mustakissa. Cool, moi mustakissa. Sitten katsotaan, oliks jotain muuta vielä. Täällä on ainakin uloskäyntiä. Jos nyt jollain jotain hyviä toiveita, ideoita, niin juttuja, mitä haluaisin, että mä tekisin seuraavaksi, niin kertokaa ihmeessä. Tästä tosiaan pääsee kai silleen pomppiin tolleen. Yes, pääsi. Ja täällä on näköjään villoja käytetty muuallekin coolisti, joten joo. Meillä loppuu muuten ruoka, me pitää mennä seuraavaksi sitä laittaa. Katsotaan, onko tää supersmelter, mikä toimii. Ei, okei. Joten ei kai siinä sitten. Mennään tänne näin katsomaan, että mitä sitten tehdään. Tekee mieli pelaa Simsia. Jos kannattaa pelata sit, jos tekee mieli. Jos Simsia tekee mieli, niin silloinhan se on just se, mitä pitää tehdä. Ja katsotaan, nää on kaikki nyt kasvaneet. Otetaan nää nyt tässä kohtaa tuolla tavalla. Ja sitten tosta noin. Laitetaan kaikki mahdolliset jutut vaan tuolla tavalla. Loistavaa. Tomma voisi korjata jossain kohtaa, jos pystyisin, mutta en pysty vielä. Joten tehdään se kohta puoliin. Tuolta mä saan vähän rautaa, tuolta mä saan vähän kultaa. Ja sitten laitetaan tonne noin tosiaan perunoita. Ja ai niin joo, se juttu mitä mun piti nyt tehdä tosiaan on, että mennään hakkaamaan hiukan itsellemme koalia, koska sitä mulla nyt ei tällä hetkellä ole ollenkaan, joten katsotaan mistä sitä löytyisi. Ja katsotaan. Löytyykö jostain koalia? Mutta tosiaan se pitäisi olla siellä Realms-osiossa sitten, jossa tosiaan jossain kohtaa sen löydät. Mä en vaan tiedä oikein mistä sit löytyy, mutta käydään sit ennen kuin haetaan sitä koalia, niin käydään aika hiukan vielä puita, niin saadaan sitten tosiaan soihtuja saman tien kun saadaan ne koalit. Ja itse asiassa me tarvitaan sitä ruokaa, joten se on itse asiassa ihan hyvä niiden kanssa ottaa täältä näin ruokaa. Aha, ai niin joo, kun mä tarvitsen sitä koalia, jotta mä saan ruokaa, ja jotta mä saan ruokaa, niin mä tarvin koalia, ja niin, just näin. Juurikin näin, okei, katsotaan siinä tapauksessa, otetaan täältä tosiaan hiukan tikkuja tuolla tavalla, selkeytetään ihmeessä noita mukaan, ja mennään tonne alas tosiaan, kohta puoliin, vitsit,
Vitsit, okei, no ehkä me tehdään sillä tavalla, että me laitetaan tosta noin 1-2 tolleen, otetaan tosta noin 1 koali itsellemme, jotta me saadaan muita juttuja nukana, kautta voi ei, mulla on versio 1.14.6, mä en tiedä mikä versio pitää olla, että on serverit toiminnassa, mä joku sanoi siellä, että pitäisi olla ostettu joku ihme, passi tai muu tollanen, niin mä en tosiaan tiedä siitä. Siitä sen enempää sitten, että mitä pitäisi olla. Mutta jos siellä on joku pleikkari nelosen käyttäjä nyt ja tietää, että hänellä on serverit käytössä, tietää myös syyn, mitä varten voi olla sellainen tilanne, että ei ole serverit käytössä, niin kertokaa ihmeessä siitä. Ja mitä sä striimasit eilen, kun en muista? Eilen striimattiin Grid PvP, sitä uutta gridiä kokeiltiin, ja se oli aika mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen katastrofi, sanotaanko niin, mutta kyllä se toimi sitten jotenkuten kuitenkin. Ja mulla on 1.15 käytössä. Niin joo, okei, eli pitää olla varmaan 1.15 sitten ainakin, ehkä, en tiedä, mutta täällä ainakin varmasti on uusin versio todennäköisesti käytössä. Ja vitsi, mä en tiedä, pitäisikö mun odottaa noita vai ehkä me mennään etsimään niitä juttuja nytten, koska varmasti me löydetään niitä, joten opsista, noin, otetaan uudestaan tosta noin, ja valolle, XD, mitä, tähä, what, mitä, kiitos 2 eurosta Ilmari. Kiitos 200 eurosta Ilmari, mä en tiedä yhtään mitä sä tarkoitat sun valoilemisella, mutta ei saa haittaa, aina ei tarvi ymmärtää mitään, mutta joka tapauksessa, okei, nyt me ollaan takaisin täällä näin ja katsotaan nyt, löytyykö täältä jostain kuolia. Aha, täällä on tosi pitkiä tunneleja, mitkä on täysin valastu, mä en ymmärrä miten ihmiset pystyy menemään täällä ilman, että ne on valastu näitä paikkoja, koska tää on tosi pimeätä. Jos joku tietää miten mä saan niinku mun brightnessi eli kirkkautta korkeammalle, niin kertokaa ihmeessä mulle, koska mä haluisin saada sitä korkeammalle, jotta te näkisitte paremmin, koska YouTube tosiaan aina pimentää sitä, niin jos joku tietää miten saa kirkkauden paljon korkeammalle, niin se olisi kiva että sen kertoi sitten mulle. Mutta täältä nyt saatiin joka tapauksessa tätä koalia, mitä me tultiin hakemaan, ja mä luulen, että tää riittää erittäin loistavasti nyt ainakin siihen, että me saadaan tehty aluksi tästä näin muutamat tosiaan tollaset systeemit, laitetaan vielä muutama noin soihtuja, ja itse asiassa käydään nyt katsoa, jos täällä olisi vielä muutama ekstra valojuttu, ai täällä valot bugaakin muutenkin, mutta okei, täällä on ainakin lisää näitä, otetaan näitä tästä näin, muutamia täältä näin tosiaan koalia. Tätä koalia tulee kyllä nopeasti sit tosiaan, kun löytää vaan sellaisen koal suonen, mutta kun mulla ei jostain just vaan ollut sitä, niin en oo sitten kerännyt, mutta joka tapauksessa okei, nyt mä sain niitä, ja hups, mä laitan vain kanssa taas mun hiirestä klikkasin, että mulla menee toi hiiren nopeus nopeammaksi. Ja katsotaas, okei, mä luulen, että toi riittää nyt meille tässä kohtaa, ja sitten me mennään ylös takaisin, niin me saadaan sieltä tosiaan ruokaa, se on hyvä juttu, ja katsotaan, mitä muuta sit saadaan. Kuoli on mun best friend, mahtava kuulla, jos kuoli on sun paras kaveri, katsotaan sitten, nyt saatiin tuolta tollasia, nyt voidaan laittaa tosiaan lisää sinne niin sulamaan, laitetaan tonne toiseen myös sulamaan vähän rautaa, ja sitten ei kai siinä muuta kuin... Mitäs meidän seuraavaksi pitäisi tehdä? Onko jollain jotain videota? Meillä on tässä näin nytten varttiaikaa. Laita soihtu toisen käteen. Mä laittaisin, mutta tässä ei pysty. Tässä ei pysty laittaa soihtua toisen käteen. Tää on bedrockissa ei pysty. Joten sen takia mä en laita. Hetkonen! Possu! Me ulos saman tien! Sä et päästä ketään tänne sisään. Aha, sä oot liian pullee! Kuule possu, mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä sun kanssa, mutta oi elämä. Ehkä mä houkuttelen sen mun perunoilla jonnekin hyvään paikkaan, oottakaa. Sä haluis mennä ulos, mutta nyt te possut tulkaas. Tulkaas possut! Nytten taas, tänne ei pitänyt tulla vieraita ja mä en tiedä mitä nytten tää vieras tekee täällä. Mutta joka tapauksessa possut, hei! Olkaas molemmat iloisia, että mä en tapa teitä ja tulkaa tänne alas sitten. Missä sun toinen kaveri on? Häh? Minne sä jätit sun kaverin? Onniin. Sinne se jäi. No niin, tuus tänne, possu. Tuus tänne. Aha, ei se suostu. Pelottaako sua mennä alaspäin? Mä näyttäis vähän siltä. Okei, mennään sit ylöspäin. Tulkaa ylöspäin. No niin, ei. Se vaan ei osaa. Musta tuntuu, että se vaan, sillä on vaan taidot. No niin, hyvä. Loistavaa. Tulkaa tänne näin. Yes, mahtavaa. Tänne näin. Yes, no niin. Possu tulee ylös sitten, jos ette alas haluu mennä. Niin, tänne näin. Tänne päin. Joo, täällä mä oon. Täällä mä oon, tutko tänne? Minne se toinen possu nyt meni? Come on, tuu sä sit tänne ainakin. No niin, hyvä, loistavaa. Sä oot nyt täällä. Ja toinen possu tuli sieltä, loistavaa. No niin, te saatte aloittaa oman, no itse asiassa tulkaa tänne. Täällä on itse asiassa teille hyvä paikka.
Täällä on loistava paikka possuille, joten katsotaan, otetaan täältä näin pojies tosiaan tolla tavalla, jonka jälkeen, no niin, tulkaas tänne näin, sieltä yksi possu, kaksi possua, loistavaa, te saatte jopa tosta noin tollaset, niin olkaa onnellisia, älkää tulkaa enää koskaan mun talon sisään, mahtavaa, epp, just puhuttiin, täällä on tullut tänne taloon, kiitos, moi. No niin, siellä on meidän possulauma sitten, tonne maalla niin rakentaa mun omaa possu. Possupaikkaa, niin eikö se ole hyvä idea. Mikä on servun nimi? Sneakcraft.net on sellainen servu, mihin te pääsette tosiaan pelaamaan. Tää ei ole Sneakcraftia, koska siellä olisi liikaa väkeä mulle. Tää on tosiaan Konnasaari, minne pääsee. Tää on niinku Realmi, niin tänne pääsee tosiaan Minekonnat ja siitä ylöspäin kaikki jäsenet. Joten jos haluat tosiaan pelin mukaan, kannattaa liittyä jäseneksi. Se on mahdollista tuolta noin tilan nappula vierestä. Siellä pitäisi olla liitynappula. Siitä kun tosiaan liittyy jäseneksi, niin pääsee tänne messiin. Ja itse asiassa nyt on sellainen spessu tarjous, että jos nyt liityt tänne näin jäseneksi, niin niin sä saat ekstra kuukauden, ainakin vähintään ekstra kuukauden siitä, että pelaat täällä sitten, tai sit pelaamaan siis ekstra kuukaudeksi sen toki, koska mä tuun pitämään loman, niin se on hyvä juttu. Ja moi, kuka sä oot, mitä sä teet täällä, se on Puppe, okei, pelattaako sua Puppe vai mikä, mikä juttu, onko siellä ylhäällä joku, onko siellä ylhäällä mörkö vai, mitä sä katsoit, häh, onko, onko siellä ylhäällä mörkö, mä meen kattomaan. Ei mitään hätää, mä hakkasin sen mörön, nyt siellä on mörkö, kaikki hyvin, voit olla, mene nukkumaan, moikka, ei, no niin hyvä. Puppe on aina valveilla tähän aikaan, kun sitä pelottaa, kun mörkö on siellä niin yläkerrassa, niin nytten toivottavasti niin se sitten ymmärtää, että se mörkö on nyt hoidettu pois, nyt se ei enää ole siellä. Niin, kaikki erittäin hyvin. Voi. Nyt mun pitäis keksiä, mitä ihmettä me ollaan oikein tekemässä. Tässä alkaa olla sellainen tilanne, että mulla alkaa ideat loppua, joten katsotaan. Sneaker aloittaa lomaansa heti mun synttäripäivän jälkeen. Eikö se ole hyvä? Eli toisin sanoen siis perjantaina varmaan, eikö torstaina varmaan tulee viimeinen striimi. En tuu maanantaina striimaamaan enää, koska en varmaan ehdi. Mörät on pelottavia. No mut hyvä, että mä hoisin ton homman. Liittyisin muuten saa kautta voi, niin raken joka päivä mun äidille. Älkää rakeko siitä, että te saa liittyä jäseniksi. Jos te rakeette siitä, niin mä en yhtään tykkää. Mä sit vaikka poistan teet kavereista, mun kavereista, vaikka te ette olekaan mun kavereista. Mutta joo, ei kannata rakea siitä, että ei pääse jäseniksi. Se on ihan ymmärrettävää, että kaikki ei vaan. Kaikilla vaan ei siihen ole mahdollisuutta tai varaa tai ei halua vaan tuulata rahaa sellaisiin. Joten älkää siitä suuttuko teidän vanhemmillenne, jos ne sanoo, että ei onnistu, koska se on ihan normaali. Se on ihan normaalia, että ei aina voi liittyä jäseneksi. Tosta otetaan tolla tavalla, laitetaan tolleen ja sen jälkeen mä ajattelin, että mä voisin tätä tietä vähän tästä näin tehdä. Mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä niin jossain kohtaa sillä tavalla, että mulla olisi tosiaan Mikäs se on, mitä mä haluaisin? Parempi lapio, se oli varmaan se, mitä mä olin sanomassa. Niin sen voisin laittaa. Lähettäkö kutsun tonne maailman? Joo, mä lähetän kutsun aina tosiaan, jos joku liittyy Minekonnaksi, niin sit pääsee tänne näin, kun aina kertoo tosiaan pelin nimen. Ja mua vähän harmittaa nyt tosiaan se, että tää J.K. Wu ei löytänyt tietään tänne, mut voi olla, että sille ei sit vaan ollut mahdollisuus niinku päästä ollenkaan mihinkään tollasiin servereihin tai tollasiin, joten se on vähän huono. Jos sä et pääse Slingocraft-serverille, niin sitten mä uskon, että sä et varmaan tännekään pysty liittymään. Mä nyt taisin varmaan meneekö Realms ihan samalla tavalla, mutta joka tapauksessa. Meillä on muuten timanttia ja sairaasti. Mä voisin nyt tehdä oikeesti itselleni timanttia lapion, ja me voitais joku kerta mennä hakemaan itsellemme expaa, ja sitten kun meillä on expaa, niin sitten tehdä siitä kaikkea coolia, ja saatais siis tehty enchantteja, se oli se mun point. Ja tehdään nyt meille yksi lapio tosta noin, ja käydä katsomassa mitä maksaa, jos mä otan joku pienen enchantin tää timanttilapio. Maksaako se paljon? Maksaako se paljon? Täältä näin mennään. Pääsin jäseneksi, mut ei oo pankkikorttia. Sit se on vähän huonompi homma. Mun mielestä jäseneksi pystyy liittymään kanssa joku Google Play-kortilla, mut mä en tiedä sit taas miten pystyy ostaa Google Play-kortin. Pystyisikö sen ostaa jollain Paysafe-kartilla tai jollain, mut en oo täysin varma, mutta... Mutta tosiaan siis Google Play-kortilla todennäköisesti pystyy ostamaan jäsenyyden, mutta voi vitsit, mä tarviin lapisia, ei oo todellista, onks jollain lapisia, voi vitsit, nyt mä jätin nekin sinne, joten käydäs hakemassa. Mutta tää tosiaan, miksi täällä on tällaisia ihmejuttuja, miksi te rakennatte tänne tällaisia juttuja, okei, mä en tiedä, toi pyramidi tuolla väärinpäin, sekin on vähän kysymysmerkki, mutta se on mun tekemäni, se just on hyvä kysymys, mikä se on, timanttilapio, kyllä, just se, Google Play
okei, okay, kortin voi ostaa kaupasta. Okei, okay, okei, okay, nätti, nätti, nätti. Opa, ups, en mä päässyt tonne. Katsotaan tästä näin, ups, ups, en päässyt sinne vieläkään. Opa, noin. Eli toisessa on ne käteisellä pystyy liittymään jäseneksi ton mukaan sitten. Joten hyvä tietää. Hyvä tietää, hyvä tietää, mutta tosiaan pitää ostaa se Google Play-kortti. Toisaalta nyt varmaan, jos nyt lähtee juoksemaan Google-kauppaa, ei kun ihan normikauppaa. Normikauppaa, jota, no, niin käy ostaa sieltä se kortti, niin mä en tiedä ehtiikö enää tähän striimiin ainakaan liittymään, mutta... Mutta joo, miksi kaikki kerjaa vanhemmilta sen jäsenyyden? Niin, en mäkään tiedä, älkää kerjätkö vanhemmilta, hankkikaa omaa rahaa ja hankkikaa sit sillä tavalla. Tai sit pyytäkää lahjaksi ja jos ette saa, niin sitten älkää valittako siitä sit sen enempää. Miksi tää lakaa vähän? Tää tuntuu, että vähän pätkii tää itse peli, joten pahoittelut siitä. Mä en voi sille asialle mitään, mutta tosta saatiin okei. Mulla on ainakin 2 ja F2, ja ok. Ja no ok kai, söpötyä kasvimaan, kiitos. Kiitos, kiitos. Mä ostin jäsenyyden itse. Tai te, itse. No, sieltä tuli. Ha, hyvä. Okei, okay. Hyvä tietää, hyvä tietää. Hyvä tietää. Okei, okay, katsotaan sitten. Otetaan tästä näin pois tällainen kohta. Sen jälkeen mennään tänne päin. Otetaan tästä näin tosiaan pois hiukan tavaraa. Ja tehdään tästä näin hiukan tällainen kivemman olonen. Ja mä voisin tosiaan alkaa tätä pihapiiriä tästä näin niinku seuraavaksi tulevaisuudessa niinku tekemään. Koska se on sellainen, mitä mulla nyt ei ole tässä hirveästi tehty. Ja sitten tosiaan muuten tää on ihan nätti näköinen. Mutta tästä puuttuu tosiaan tää piha. Pihaosuus, niin sen kun saa tehty, niin sitten tulee hienomman näköinen. Ja noin niin. Katsotaas nyt. Nyt se taas YouTube tällä kertaa ilmoittaa jotain, että joku lagaa tai jotain tällaista, mutta... teki ilmoitatte. Hää! En mä huomannutkaan. Pahoittelut, jos lagaa. Nyt toimii taas. Okei, okay, loistavaa, loistavaa. Hyvä, jos toimii, hyvä, jos toimii. Mulla on kyllä nyt sellainen tilanne. Mulla toi ruokajuttu tästä näin. Tää on hiukan liian, liian pieni tää mun ruokamaa. Mikä toi on? En mä tiedä. Niin me voitais sitä tehdä jossain vaiheessa isommaksi. Ja mä miettisin sellaista, että jos mulla on porkkanoita, mitä mulla on, niin mä voisin käytännössä alkaa tekee porkkanoita. Ja sit mä tekisin niistä vaan kultaisia porkkanoja aina, kun niin mä tarviin niitä. Niin kuulostaako se huonolta idealta vai onko se ihan hyvä idea? Mä en osaa sanoa, mutta otetaan tästä tosiaan tolla tavalla 1, 2, 3, 4. Niin, niin tää tulee tosiaan tolleen. Ja tosiaan siis, jos siellä on sellainen tilanne, että joku asia lataa hirveästi, niin niin silloin kannattaa tehdä silleen, että katsoo asteen viiveellä, niin saattaa olla, että se lataaminen häviää. Mutta mulla ainakin tällä hetkellä kaikki näyttäisi toimivan ihan ok ja silleen, niin mä en tiedä. Mä en tiedä sitten, että mistä juttu on tällä hetkellä kiinni, mutta okei, niin meillä on kuitenkin kultaa tosiaan niin paljon, mä voisin sitä hyödyntää. Ja Slinky merkä tappoi mut. Ei, eikä tappanut, voi ei, no! Miksi tästä on lasi vieläkin pois? Mä tosta on ollut lasi niin kauan pois, että katsotaan onko mulla siihen ollenkaan laittaa juttuja. Ei ainakaan näytä siltä tällä hetkellä, joten voi vitsit, voi vitsit! Voi. Ei kai siinä. Ei huono idea, mutta miten kultainen porkkana on parempi? Kultainen porkkana on paras ruoka, mitä on olemassa, joten se siis antaa sulle saturationia, eli toisin sanoen kylläisyyttä pidemmäksi aikaa, niin sen takia mä ajattelin sen laittaa. Se antaa myös enemmän ruokapalkkeja sulle, joten se on se syy. Se on se suurin syy, mitä varten mä sen tekisin. Ja mä voisin tehdä tää, hei, tehdä nyt, kun meillä on tässä vielä aikaa, niin tehdä sellainen cool juttu. Kattokaa, tää on niinku sellainen cool juttu, mitä kukaan ei koskaan osaisi tehdä, ellei mä tekisin sitä nytten. Niin otetaan ovi tällä tavalla ja sitten mennään tänne näin ja katsotaan sitten, tossa on tosiaan nyt toi kasvimaa, niin tehdään sillä tavalla, että tehdään tänne tosiaan tällä tavalla, laitetaan tähän näin meille sellainen hieno systeemi, että itse asiassa tähän ei tarvi edes laittaa mitään ovea. Mä luulin, että olisi pitänyt laittaa ovi, mutta ei tietenkään tarvi. Niin. Otetaan tästä näin tällaisia ja laitetaan tänne tosiaan tolleen, etkonen. Joo, tää just tähän näin ja otetaan tästä näin pois tolla tavalla. Otetaan tältä puolelta pois näin. Ja tehdään tähän näin tosiaan sellainen kasvimaa 2.0, eli tästä tulee tosiaan kerros 2 tällä tavalla. Laitetaan se tälleen näin ja siihen niin ja sit vielä yksi kerros tänne päin noin ja otetaan siihen niin tosiaan tällä tavalla noin ja laitetaan tosta noin pois. Niin tästä tulee tosiaan lisää kasvimaata, jolloin me saadaan tosiaan lisää näitä kasveja hankittua. Laitetaan siihen myös seinät, tehdään se jostain kivijutusta tai jostain. Eli otetaan täältä kiveä, cobblestone, andesite,
otetaan cobblestone nyt tässä kohtaa, kun ei mulla oikein muutakaan oo. Ja tehdään tänne tosiaan sillä tavalla, että tää tulee nytten sitten tällä tavalla, noin. Ja samoin juttu tälle puolelle, tuolla tavalla, noin. Niin tää tulee tosiaan tällainen pieni juttu, otetaan tästä ne kuokka, laitetaan tää näin 1, 2, 3, 4. Ups, okei, toi pitää laittaa alemmas toi juttu, mutta se ei haittaa mitään. Niin tää tulee tosiaan sitten meille lisää perunaa, tuolla tavalla, otetaan 1, 2, 3, 4. Ja tarviiks tänne valoa? Itse asiassa se taitaa olla sellainen juttu, mitä me tarvitaan. Laitan tänne valoa hiukan tällä tavalla näin. Ja sitten tosiaan vielä, teen yksi olemas sama juttu vielä. Eli laitan tohon noin niinku 1, 1, 2. Ja sitten teen tähän näin sama juttu. Eli otetaan täältä nyt nää cobblestoneet ja laitan se ensin. Eli tohon kohtaan tuolla tavalla. Ja sama juttu tohon noin. Niin tästä tulee tosiaan tällainen kerros, kerrossysteemi, mikäli onkin. Kerros, puutarha. Oh, kerros puutarha. Cool, kuulostaa hienolta. No niin se onkin. Niin se onkin, Kuomasein. Etkö ole ennen nähnyt kerros puutarhaa? No tässä sinulla on kerros puutarha. Tervetuloa minun kerrospuutarhaani. Mä en ole koskaan ennen tehnyt kerrospuutarhaa, joten mä en tiedä miten tämä tulee toimimaan, mutta katsotaan miltä näyttää, jos mä laitan tänne tosiaan tällä tavalla. Kertokaa mitä mieltä olette tästä ihme kerrospuutarhasta nytten, jos vielä olette siellä paikalla. Että onko tämä hyvä vai huono idea vai hyvin huono idea vai mikä on teidän mielipide tästä asiasta. Tehdään tosiaan tuolla tavalla, sen jälkeen laitetaan tää näin, tosiaan näin, näin ja näin. Ja sit ollaan silleen, että wow, kerros puutarha. Otetaan tosta noin tuolla tavalla. Ja noin. Ja siinä me tarvitaan vaan aina no nyt tästä tippuu. Noin, hyvä, mahtavaa. Niin, me tarvitaan lisää perunaa. Eli katsotaan, onko täällä perunaa. Meillä on täällä näin hiukan näitä, että me voidaan niitä käyttää hyödyksi tässä hommassa. Ja katsotaan. Hyvä idea. Ei ole hyvä idea. Joku sanoi, että hyvä idea. Loistava idea. Kiitos. Okei, osa sanoi, että loistava idea. Osa sanoi, että mikä juttu tää on. Ihan surkea idea. Okei, mutta ei saa, että saa olla sitä mieltä, jos haluaa. Ja voi vitsi, mä rikon nyt taas asioita. Mä aina rikon asioita. Se ei ole koskaan kiva juttu. Katsotaan sitten tosta. No, otetaan perunat tolla tavalla. Ja sitten laitetaan perunat tosiaan kasvamaan. 1, 2, 3 tosta. No, otetaan itsellemme, laitetaan lisää perunaa kasvamaan, 1, 2, 3, otetaan lisää perunaa, ja vitsit, miten susta tulee niin vähän? Miten susta tulee niin vähän perunaa lisää? Tosta ne otetaan, niin op, nyt se tippui sit tonne noin, okei, 1, 2, 3, tolla tavalla, noin, mahtavaa, sitten vielä tosta noin, ei saatu enempää. Vitsit, saatiinpa me vähän perunaa, ahaa, te menette tänne jonnekin, no niin. Tää selittää, minne mun perunat aina katoaa. Mä miettisin, miten mulla on niin vähän perunaa, niin se selittää, tässähän se on. Okei, niin mä päästään tänään pois, opa. Opa, noin, jes, mahtavaa. Okei, tää pitää laittaa joku ihme juttu nyt. Ottakaa, otetaan tosta noin tuolla tavalla. Ja, op, op, jes. No niin, nyt meillä on tosiaan kerrospuutarha alkaa olla kohta täydellinen. Ja nyt me vaan tarvitaan lisää tosiaan sitä perunaa. Tai sitten viljaa. Me voidaan käydä oikein täältä viljaa, koska tännehän me silloin istutettiin sitä, joten täältä me voidaan laittaa käytöstä porkkana. Mutta mulla porkkanakin loppu. Mulla loppui kaikki. Kaikki loppui. Ja mä en tiedä, musta tuntuu, että on hyvä, että on vaan yhtä materiaalia, yhtä ainetta, mitä käyttää, niin ei tule ainakaan ongelmaa sitten sen kanssa, että... Että noin niin, sit on eri laaturuokia, niin se ei olekaan hyvä juttu kai. Vitsit, eikö mulla oikeastaan ollut siitä eikä yhtään? Voi vitsit, miten voi olla tällainen juttu? Miten voi olla tällainen juttu? Jostain syystä kaikki, mitä sanot, naurattaa omaa. Ahaa. Okei. Okay. Mielenkiintoista. Onko se hyvä vai huono juttu? Siitä mä en tiedä, mutta okei, okay, moi. Moi, mitä te teette täällä? Tarvitte mulle hunajaa? Mä en nyt tarvi hunajaa, kun mä tarvii ruokaa. Mä teen tässä ruokaa, joten älkää joku tulko tänne kiusaamaan mua. Tosta puuttuu yksi tollanen, sen jälkeen mennä tänne alepakerokseen. Heitetään tänne näin tosiaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Näin riitä! Missä on mun ruuat? Katsotaan, oliks mulla niitä porkkana? Tuolla mulla on hiukan perunaa, loistavaa. Katsotaan, oliks mulla muuta siellä? Ei ollut yhtään mitään, voi hitsit. Oi vitsi, tuolla mulla on siide. Jes, mahtavaa, okei, niin mulla on siide. Loistavaa. Siinä me tehdään tosta yhdestä tosiaan vilja. Viljapaikka, joten sit se on täydellistä. Eli tästä tulee vaan viljamesta. Eli laitan tähän näin viljameita. Vai mitä nää on? Juttuja. Ja sit tänne näin tosiaan laitetaan tällä tavalla. Noin, okei. Nyt meillä on tosiaan perunapelto. Meiltä löytyy, toinen perunapelto, missä on vähän sijassa porkkana tällä hetkellä. Ja sit meillä löytyy alimmasta tosiaan sitten viljapelto. Ja tänne viljapeltoon pitää laittaa vielä hiukan valoa, jotta tää tosiaan toimii parhaiten. Ja mä ehkä mahdollisesti joskus vielä laajennan tätä, jotta tää on vähän parempi juttu. Ja noin niin, rakastan tota ovikelloa. Hyvä, jos tykkäätte siitä, se on kiva. Se on kiva munkin mielestä, mutta ärsyttää, kun porukat tulee tänne sisälle vaan silleen. Bling blong, kiitos. Äp, kiitos.
Kiitos, kiitos. Okei, mutta joka tapauksessa tollanen se on tollanen tää systeemi, joten se on loistavaa. Ja tollanen niin, ei kai siinä, ei kai siinä. Niin me saatiin toi tosiaan tehty, meillä on hiukan perunaa, millä me pystytään pärjäämään hetken aikaa. Ja tosiaan seuraavalla kerralla toivottavasti nuo kaikki perunat ja muut on kasvanut taas, niin me saadaan lisää ruokaa. Mutta tosiaan, me tullaan lopetelemaan tää tänään nytten, aloitan loman siis torstaista, eli torstaina tulee viimeinen striimi. Kannattaa silloin tulla tosiaan paikalle, mä en tiedä vielä mitä striimata silloin, mutta silloin kannattaa tulla messiin. Ja tota noin niin. Joo, jos siellä nyt oli jäseniä, uusia jäseniä varsinkin, niin pistäkää mulle Discordissa viestiä tai jossain, tota, niin vaikka täällä teidän Discord-nimi, niin mä pystyn sitten lisäämään teidän tosiaan jatkoille, niin pääsette tosiaan keskustelemaan vielä mun kanssa tässä näin tämän striimin jälkeen. Tosiaan lopetellaan tässä kohtaa, ja kiitos kaikille, jotka oli messissä, kiitos erityisesti myös kaikille Kingkonnille, tota noin, niin mikäs toi nyt on taas toi Retsa Iretys, kiitos tosiaan Mystery Masteri, ja tota noin, James P.D. Horn, Superhamsteri, Kattila, Ana Y, ja Ilmari 77. Kiitos teille, että olette tosiaan King Kongiksi liittynyt. Ja joo! Eikä mulla tällä kertaa, me tullaan näkemään taas seuraavissa striimeissä, videoissa, joka puolella kaikkialla. Kannattaa tilata totana, niin mun pääkanava myös, jos tuota sitä, että teen sinne tulee totana, niin koko loman aikana myös videoita. Joten sitä suosittelen, jos sellainen kiinnostaa. Ja joo, jos et tiedä mun kanavaa, niin tosiaan Slinkon on se kanavan nimi. Todennäköisesti kaikki tietää. Ja moikka kaikki jäänet katsojat. Kiitos. Joo, todellakin. Kiitos kaikille, jotka oli messissä. Ja joo, ei muuta, se on moikka.